Viestintätekniikan perustutkinnossa opiskellaan tietotekniikan perusasioita, kuten tietokoneen asennusta ja korjausta, koodausta ja grafiikkaa sekä tietoverkkokaapelointia ja kuituhitsausta. Tieto- ja viestintätekniikan perustutkinnossa on 3 suuntautumisvaihtoehtoa: IT-tukihenkilö, ohjelmistokehittäjä ja tietoverkkoasentaja. IT-tukihenkilö toimii muun muassa yrityksissä lähitukena, kouluttaa henkilökuntaa ohjelmistojen ja laitteiden käytössä sekä ylläpitää tieto- ja viestintätekniikan laitteita, järjestelmiä ja tietokantoja. Hän vastaa yrityksen tietoturvasta. Ohjelmistokehittäjä toimii web-, mobiili- tai pelituotannossa koodarina, graafikkona tai käyttöliittymäsuunnittelijana. Ohjelmistokehittäjänä tarvitset luovuutta ja loogista ajattelua. Tietoverkkoasentajan tehtävään kuuluu tietoverkon asennus, huolto, mittaus, testaus, vianhaku, asiakaspalvelua ja käyttöönottoa eri yrityksissä. Tietoverkkoasentaja toimii kiinteän sekä mobiiliverkon tai muun tietoliikenteen parissa. Tietotekniikka-ala on monipuolinen, laaja ja nopeasti kehittyvä ala, johon tarvitaan osaajia. Jos sinua kiinnostaa tietotekniikan tai tietoliikenteen syvämpi maailma sekä haluat kehittää itseäsi huipulle, olet löytänyt alasi. Mie tulin tälle alalle, koska mulla on aina kiinnostunut tietokoneet ja tietotekniikka tosi paljon. Ja kotonakin tullut istuttua niin paljon niin omalla koneella, niin sitä kautta tuli mietitty, että mitähän muuta näillä voi tehdä. Ja sitten yllätyin itsekin tosi paljon, kuinka paljon niin näillä voi tehdä, mistä on sitten hyötyä ollut niin arjessa. Voi auttaa sukulaisia ja ihan itseäsi niillä tiedolla, mitä se opittaa. Tämä ala sopii nuorille, joka on kiinnostunut tietotekniikasta, just ihan kaikenlaista värkkeleistä, mutta tietenkin eniten tietokoneella olemista, vähän ohjelmoimista, pyöritellä kaikkia Excel-taulukkoja, Wordia ja muita. Että joutuu kirjoittamaan ihan teoriakin moneen otteeseen, mutta pääsee sitten näyttämään omaa luovuuttakin tosi paljon esim. Koodauksen parissa, että pystyy tehdä omia pelejä ja omia nettisivuja, joita voi tehdä niin oman näköisenkin.